kaikille suomalaisille aurinkoisesta teeseistä! Erittäin hyvää huomenta täältä Ranskasta, pienen Clunin kylän vierestä Teseestä. Kello on tällä hetkellä 7:30 aamulla ja meikäläinen on itse asiassa elämäni kunnossa. Jostain syystä en tajua miksi, mutta on tullut nukuttua tosi hyvin täällä. Noin paraket, missä me täällä nukutaan, on kyllä vähän semihomeiset. Suurin osa jengistä on vielä joko nukkumassa tai aamutoimilla. Meikäläinen kärppänä aamulla hoiti sen jo hyvissä ajoin ja olin itse asiassa 6:00 jo hereillä sen takia, että piti tietenkin ottaa aamuauringosta hyvät drone-shotit tuolta. Nyt mä menen tonne aamukirkkoon täällä. Päivä alkaa aina rukoushetkellä ja niin tänäänkin 8:15 se alkaa. Tervetuloa seuraamaan päivää täältä Teseestä. Aamurukoushetki vietetty, nyt on vuorossa aamupala. Tän Teseen varsinainen kohderyhmä on alle 29-vuotiaat nuoret ja nuoret aikuiset, mutta täällä on myös vanhempia joko ryhmän vetäjinä tai sitten yksittäisinä henkilöinä. Alle 29-vuotiaat on ainoat, jotka voi tulla tämän ryhmän kanssa, mutta yksittäin tänne voi viikoksi tulla myös vanhemmat. Vanhemmalla aikuisväestöllä täällä on omat ruokailut. Me kyllä syödään noiden nuorten kanssa, mutta aamupalat mä käyn syömässä täällä aikuisten ruokailussa, koska täältä saa kahvia. Feel the waves cut through me, hypnotized. Tullessaan tänne jengi jaetaan pienryhmiin niiden iän perusteella karkeasti ottaen. Meikäläistä kutsuttiin baby adultiksi, koska me mentiin tonne yli 35, mutta alle 40-pisten ryhmään. Sen lisäksi täällä on 16-17-vuotiaille omansa ja sitten vähän vanhemmille omansa. Ja sitten oli vielä, oliko se 29-35-vuotiaille omansa. Kaikki pääsee vähän oman ikäryhmänsä kanssa pohtimaan asioita. Jos on ryhmässä, siellä on ensin Bible Introduction jostain aiheesta, sitten ne keskustelee siitä ja lopuksi ne sitten yleensä pitää hauskaa tai jotain muuta. Katsotaan mitä täällä oikein tapahtuu tällä hetkellä. Siellä oli tämmönen workshopi, mitä täällä usein on erilaisia juttuja, ne on aika randomeitakin. Nyt siellä esiteltiin lattaritansseja ja lattarimenoa, no niin kuin muutenkin täällä aika paljon jengiä Portugalista tällä hetkellä ja Espanjasta. Nuorilla loppuu just tuossa takana toi Bible Introduction ja seuraavaksi ne jakaantuu nyt ryhmiin. Hyvä pössisnäyttelmä käynnissä. Tese on siis luostari keskellä ranskalaista maaseutua. Täällä on veljiä, jotka on antanut selibaattilupauksen palvella tätä yhteisöä, lupauksen olla omistamatta mitään ja ties mitä muuta. Aika tiukkoja juttuja. Luostarista tulee kuitenkin väärät mielikuvat, koska pikemminkin tätä ehkä kuvaa semmonen, mitä mä sanoisin, kansainvälinen leirikeskus tänne, mitä kokoontuu tuhansia nuoria ympäri maailmaa joka viikko, näin kesäisin tietysti vähän enemmän ja tälläkin hetkellä täällä on noin 3500 tyyppiä. Tese ei ole koskaan ollut erityisesti mun hengellinen koti. Meininkin täällä on aika erilaista kuin esimerkiksi maata näkyvissä festareilla. Mutta meillä ihmisillä on erilaisia tapoja tehdä tätä juttua, mitä me kutsutaan kristillisyydeksi. Itse asiassa ne tavat, mitä Suomessa on, niin on sekin aika kapea otanta. Sen takia mun mielestä on tosi tärkeää tuoda meidän nuoria tänne, jotta ne näkee hyvin monenlaisia tapoja. Mun tapa on vaan yksi muiden joukossa ja se ei suinkaan ole ainoa oikea kaikille. Ei siinä mitään, on täällä ihan mukava olla. Seuraavaksi me ollaan näkemässä veli Steveniä, joka on se näistä veljeksistä täällä Tese-yhteisössä, joka vastaa näistä Pohjoismaiden asioista, myös Suomen asioista. Me mennään sitä vähän tapailemaan. Mennään tonne Stevenin workshopiin. Sillä on oma huone täällä. Täältä näyttää veli Stevenin työhuone. Täällä on kaiken näköistä taideteosta. Se on nyt just tekemässä postimerkeistä tuollaisia psalmitaideteoksia, jotka on tulossa näyttelyyn tuohon kohtapuoliin. Niin kuin huomaat ehkä, niin täällä on pyöreitä kuvioita aika paljon. Se just tuossa sanoi, että pyöreä kuvio on se sen juttu. Jos oot katsonut koskaan mun Instagram-feediä, niin meitsi peukuttaa sitä kyllä ihan täysillä. Tässä on veli Steven, his brother Steven. Tell something to the Finnish people who are watching this vlog. So you're in 15 degrees and we are heading for 35 degrees. Yes. But it's a beautiful day.
and the sun is shining, and I think we should be thankful to God for placing us on this beautiful planet and for having each other to practice love. It's a good thing to say. Hey, thanks for everything, and we'll be seeing you tomorrow. See you tomorrow. Ja sitten on päivärukouksen aika. Näitä rukoushetkiä täällä on 3 päivässä. Aamulla, tässä keskipäivällä sitten tuolla illemmalla. Täällä on nyt sen verran paljon porukkaa, itse asiassa tällä hetkellä 3000, oliko se 400, että toi koko kirkko täyttyy. Toi kirkko on sellainen, että sieltä aina avataan uusia osia siinä vaiheessa, kun täällä on sen verran paljon porukkaa, että se täyttyy, ja nyt se on täysin auki. Nyt on taas aika vähän rukoilla. Täällä Teseessä jokainen saa tämmöisen ruokalipun, jonka avulla sen ruoan sitten tuolta saa ilman, ei ole ruokaa tulossa, mutta siis ruokahan täällä ei maksa paljon mitään. Koko viikko täällä maksaa meille ehkä joku, mitä mä 60, kaikkineen päivineen, safkat ja koko oleminen. Hello! Where are you from? Finland. Moi! Mosh! Moi! Mok! What's hello? Hei, moi! Moi! I said moi! Pretend you didn't understand me! Mennään seuraavaksi meidän raamisryhmiin. Tässä on aina sinne Bible Introductionit tässä aamulla ja sitten ryhmät kokoontuu tästä iltapäivästä. Meidän ryhmässä on muun muassa Ugandasta, Saksasta, Sveitsistä ja mistä kaikkialta oli porukkaa. Niin on kiva päästä juttelemaan vähän ihmisten kanssa, jotka tulee ihan eri kulttuureista, saattaa edustaa hyvin erilaista kristillisyyttä kuin mitä itse. Jotkut on luterilaisia, jotkut katolisia, jotkut ties mitä muuta. Se on ihan avaavaa ja mukavaa keskustelua. Oli hyvä ryhmä tänään, kyllä pohdittiin, että miten vähän yksinkertaistaa omaa elämää ja jakaa sitä enemmän muille. Yksi juttu, mikä siihen liittyy, on se, kun mä juttelin tänään tuon veli Stevenin kanssa. Ja mä kysyin sen puhelinnumeroa ja sanoin, että sillä ei ole puhelinta lainkaan. No okei, tietysti täällä Teseessä se on veljenä täällä ja se on varmaan helpompaa kuin mitä se mulle olisi. Mutta silti sain miettimään, että voisinko mä elää ilman puhelinta. Puhutaan siis siitä, että ei edes älypuhelinta, vaan siis puhelinta ylipäänsä. Ja mitä se tarkoittaisi omalle elämälle, jos ei olisi koko ajan tavoitettavissa sen kautta. En mä tiedä, aika vaikeaksi tuntuu käyvä, mutta että tosi hyvä ajatusharjoitus. Mistä pystyisi itse luopumaan sillä lailla, että jotenkin duunaisi omasta elämästään vähän yksinkertaisempaa. Se on ehkä yhtenä ydinkysymyksenä täällä Teseessäkin, koska täällä eletään vähän yksinkertaisempaa elämää. Safkat, mitä täällä vedetään, ei ole mitään gurmeita. Olot on täällä ei mitenkään siis kaoottiset tai muuta, mutta ei mitään luksusta. Seuraavaksi mä oon menossa sosiaalisen median tapaamiseen. Täällä on yksi veli Benoit, joka vastaa täällä kaikista sosiaalisen median meiningistä, itse asiassa mediasta ylipäänsä. Täytyy vähän jutella sen kanssa. Mun piti pyytää lupa drone-ajeluun täällä sen takia, että no tietysti täällä muutenkaan olisi mukavaa täällä niin väärissä hetkessä sitä ajaa, mutta myöskin sen takia, että nämä Ranskassa nämä mestat on tällä hetkellä poliisin ja armeijan erityistarkkailussa. Nämä kaikki uskonnolliset mestat, vaikka tuskinpa tänne Teseeseen nyt mitään tulisi, mutta että pitää ilmoittaa myös poliisille, että mä oon lentämässä sitä, ettei ne ammu sitä dronea alas tuolta taivaalta. Mediamyötte ohi nyt tässä vaiheessa. Ne oli keksinyt uuden projektin sinne, missä me yritetään kuvata vähän jengiä ylhäältä. Kun nyt mulla on tää droni täällä mukana, niin yritetään saada jengiä 400-500 tyyppiä tonne kentälle. Katsotaan mitä siitä tulee. Jos se onnistuu hyvin, niin sä näet sen kuvan nyt tässä. Kun jengi tulee tänne Teseeseen, niin jokainen saa jonkun homma, jolla ylläpidetään tätä meininkiä, koska täällä on tuhansia ihmisiä, niin tää täytyy jollain rullata. Koska tää ei ole mikään suuri 5 tähden hotelli, niin se tehdään täällä itse. Sä pääset ehkä tiskaamaan tai sitten siivoamaan tai puhdistamaan vessoja tai mitä ikinä. Meikäläinen on tänä vuonna ollut tiskaamassa ja nyt vähän tämmöisessä somemedia-hommissa. Teseen halutuin valuutta on sisällä tuolla kirkossa. Sieltä saa nimittäin virtaa sekä seinästä että yläkerrasta. Pistoraset on täällä hubaa tavaraa, koska ne on kaikki täynnä. Näissä rukoushetkissä ei saa kuvata, mutta meikäläinen hommasi tämmöisen spessu-pressipassin, jolla pääsee tonne kuvailemaan, joten mennään tsiikaamaan miltä siellä näyttää. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
Sellainen oli tää kirkko tällä kertaa. Niin kuin ehkä huomasit, että siellä ei ole ollenkaan penkkejä tuolla kirkossa. Jengi istuu tuolla lattialla. Silti siellä on itse asiassa mukava olla. Yleensä mulla on kyllä rukousjakkara mukana. Kello rupeaa aika paljon, mutta mennään tuolla kahvilas käymään. Näin illan päätteeksi jengi yleensä hengaa täällä Ojakilla, joka on tää Teseen residentti-kahvila. Täältä saa hyvin edullisesti kaiken näköistä juotavaa, sipsiä ja kaikkea sen tyyppistä. Tää Tese on jännä yhdistelmä paikkana. Toisaalta iloa, virtaa ja älämölöä. Toisaalta hiljaisuutta, rauhaa ja yksinkertaisuutta. Nuoret ympäri maailmaa tulee tänne etsimään yhteyttä toisiinsa ja yläkertaa. Siinä on jotain tosi voimallista. Thank you.